Turpaa sitä, Puski! Pannu! No pannu sitä, hyvä tyttö! Turpaa! Saatana rellu! Rellu, niin! Otappas sinä toi. Joo. Entä niin pitkiä lukaa? Ai kun se yrittää purra. Älä. Anna patasta. Noniin, kiri. Rellu. No päivää, herra Rellu. Morjens! Irti. Näytä suusta. Tää on aika söpöötökkä. Joo, on. Näytä. Eikö se ole varsin? Irti. Eikö se ole Moi. söpöä? Mitä kuuluu?